Vittuna vittu. Kyllä! Woo! Kun mä herään 6 aamulla, ekana on ihan pakko saada aapularin mehua. Niin maukasta, et sitä voi dokata vaikka litra tolkulla musta. Mutta kaurapuroakin täytyy mahtua. Samalla on laiva oppikirja avoinna sitä selaa. Ja paskalla matopeliä siellä pelaa, kunnes pelaa venaa. Että koulu jo alkaisi, etkä luulut, et mut tupakkanurkalta tapaisit. Hei, mulle ei, ja tein kaikki läksyt eilen. Siksipä en tullutkaan illalla teille. Ja kun tunti alkaa, niin mä jo viikkaan vastaan. Sitten maikka sitten vaikka mitä vaan. Siis tupakista vielä toisesta suuntaan. Tupakointi on terveellisten elämäntapojen tiellä. Se on vaarallista. Tää on aina ajankohtainen. Terveystieto isku kriittinen. Siis jos on laiskaan puoleinen tai vielä hengisestä homeinen. Mikä enää sanot sydämeesi? Niitä tutki, se voi vaikuttaa terveyteesi. Ja vireytesi kumoaa kireytesi. Jo vireytesi kumoaa kireytesi. Ja välitunnilla kun NS-kaverit ehdottavat savuketta, ne sakulla, et musta röökaus on ihan naurettavaa. Tupakki tuprua, saaksit jotain huppia? Parasta aikaa kurkkuun kasvaa rupia. Frandesko jäbi ehkä lähtää ottaa verkkokuvia. Mä epäilen kyllä, et niistä tulisi aivan helvetin rumia. Seuraavalla oppitunnilla on koe. Mä olen lukenut koko alueen huolella toisin kuin monen. Saan vastaukset valmiiksi onneksi heti ekana. Niinpä mulla onkin paulupaikka ruokajonossa. Tarjolla on kalaa ja perunaa. Mä jättä salatille tilaa lautasen reunaan. Tartun tietysti myös punajuuripihteihin. Kas siinäpä juureksista kaikkein terveellisin. Rautaa, vitamiineja ja ravinteita. Mä pyrin noudattamaan terveitä ihanteita. Ei makeita karkkeja, mistä seuraavaa harmeja. Sit myös saat paikata reikintyneitä hampaita. Eipä paskamaista, mulla menis hermo. Paras kerho, no reikiä 0 kerho. Vikatunnilla mitä meillä olikaan, ai niin liikaa. Ja ainoa vika liikas, jottei siihen sovi viittaa. Kuntosali rutiinini ja uima. Sauna, suihku eikä tarvikaan kuivaa. Kiva kiva, ja sit päästiinkin himaan. Riisuuduin ja kävin hetkeksi tutimaan. Tähän uinumaan. Tää on aina ajankohtainen. Terveystieto isku kriittinen. Siispä jos on laiskaan puoleinen tai vielä hengisestä homeinen. Mikä elämä sanat sydämeesi? Niitä tutki, se voi vaikuttaa terveyteesi. Kireytesi kumoaa kireytesi. Kireytesi kumoaa kireytesi. Sä soitat, kysyt lähdenkö mä pelaan 9 pallopilistä. Tällä säällä huono idea. Hey yo, what's up? Ja ennen pitkä teijä alkas tehdä mieli pörstaa. Ja mun kun on se, ettei edes pörstaa. Raittit elämäntavat ovat mulla perissä. Kun joillain se, et ne on aivan ybereissä. Mukani kehissä. Ja aamulla on krapula ja silmäkulmat kyyneleissä. Ja mä kysymässä miten on, kannattiko? Vaikka seurasiko taloudellinen vararikko sulje puhelimeen. Puen perkkarit ylle, juoksen kuin strutsi, uin kuin Johnny Weissmuller. Etunoja tunnetuksia mä vedän 50. Leukoja yli 9 kertaa polve. Sen jälkeen vatsat, sitten polvet. Nepä ovat tärkeämmät kuin sormet. Sun polvien kohdalla soi jo hälytystorvet. Kellot, sellot sekä akapellot. Mut pallit, no nehän on kuin tammen terhot. Kuljetelen niitä vedessä kuivaa pelin edessä ja käyn nukkumaan. Huomenna tavataan uudestaan. Tää on aina ajankohtainen. Terveystieto isku kriittinen. Siispä jos on laiskaan puoleinen tai vielä hengisestä homeinen. Niin kättenä sanat sydämeesi. Niitä tutki, se voi vaikuttaa terveyteesi. Ja vireytesi kumoaa kireytesi. Jo vireytesi kumoaa kireytesi. Jeppis. Ekalla meni purkkiin, jes. Hyvä tuli. Kiitti JV. Kiitti Samppa.